Ja seuraavana radalla päästetään 108 Aava ja Marjo Rajalampi. Valmistautuu 109, 110 ja 111. Jassu on puhunut ihan sekavia tänään kanssa. Yleensä samalla lailla kuin sinä. Lypähtää. Se on lenkittämässä tuolla. Mulla on tämmönen työjako, että Jassu lenkittää ja siltä kisaa ja saa vaan hengaa. No se on ihan oikein. Mä aivan päätäni joka paikassa. Seuraavana vuorossa 109.